Kerta kaikkia, miten vaikuttavaa ja koskettavaa. Hienoa, että nämä lahjat on täällä tänään ollut palveluksessa ja korottamassa Jumalaa ja kanavoimassa Jumalan hengen kosketusta. Tällaisilla lahjoilla lahjat voisi olla monissa muissakin paikoissa, mutta ei mikään ole sen suurempaa kuin ymmärtää antaa lahjansa Jumalan käyttöön. Ja varsinkin sen ymmärtää tällainen, joka ei nyt osaa aina niin nuotilleen laulaa. Ymmärtää, arvostaa ja kun kuulee, sen verran erottaa, että jollakin on lahjaa siihen. Tämä jouluodotusaika, olette nyt sitten mitä mieltä tahansa joulun viettämisestä ja juhlimisesta ja miten sitä mietitte tai ette vietä, niin kyllä tämä minua herkistää tämä odottamisen aika, ja onhan tämä mahtava aika jälleen todistaa ja julistaa. Minä juhlin myöskin sitä, että Jeesus tuli maailmaan, ja tiedän, että se sai pelastussuunnitelma täyttymyksen siinä, että hän antoi elämänsä ja henkensä ristillä meidän edestämme. Mutta juhlin myös sitä, että Jeesus lapsi syntyi tänne maailmaan, ja Jeesus, joka tuonne Nasaretin kylään, joka ei maineikas kylä ollut, vaan oli joku 300-500 hengen tämmöinen pieni kylä, mutta siellä hän kasvoi. Ja sinne hän, siellä hän vietti lapsuuttansa. Minä juhlin sitä ja tiedän, että tuo suunnitelma tuli myöskin, toteutui, mitä Jumala aivoitteli. Edelleen me odotamme. Me olemme sitä kansaa, mikä odottaa. Tämä adventiaika odotuksen aika, mutta me odotamme jälleen tämän adventin jälkeenkin. Meillä on odotuksia paljon ja myöskin siihen, niin kuin tänä toisen adventtina. Tämä on muuten väkeviä nämä kirkkovuoden tekstitkin, miten ne on määriteltynä, että vaikka ne kuuluu ehkä joka vuoden aikaan, mutta tämäkin sunnuntai meille jälleen julistaa sitä, että Kristus tulee takaisin. Odottamista, että jos et ole ottanut puheeksi kenenkään kanssa sitä koko kuluvan vuoden aikana, niin kysy vaikka joltakin sitten, ihan saat puheenaiheet, tiedätkö muuten mitä tämä kirkkovuodessa tarkoittaa, tämä toinen adventti? Se julistaa sitä, että Kristus tulee takaisin. Vaikka yritettäisiin pyyhkiä Jeesuksen nimi tavalla ja toisella pois kartalta tai eri laitoksista ja kouluista ja kaikesta pois, niin vielä jopa kalenterimme muistuttaa, vielä jopa adventit muistuttaa siitä, että meidän ajanlaskumme jopa muistuttaa Kristuksesta, että jälkeen Kristuksen ja ennen Kristuksen, vaikka sekin on muutettu jo jälkeen ajanlaskun, että saatu se Kristus pois siitä, että se olisi vähän neutraalimmaksi. Mutta joka tapauksessa me olemme sitä kansaa, joka olemme saaneet siunauksen ja myöskin sivistyksen siitä, että mitä Raamattu ja Kristus on meidän elämäämme halunnut asettaa. Ja uskon, että yhä edelleenkin me, jotka odotamme, niin hän edelleen pitää meistä huolen. Minä en ole antanut tämän ajan, ja älkää antako tekään myöskään, mitä nyt ympärillämme tapahtuu, niin älkää antako liikaa tuoda mitään pelkoa, epävarmuutta. Älkää antaa liikaa myöskään semmoiselle lihalliselle mielelle myöskään valtaa, että on tarpeeksi jakavia kommentteja ja mielipiteitä, ja minkä sille voi, kun me tulkitsemme asioita eri tavalla, ja joskus olemme niin lääketieteen ammattilaisiakin, vaikka emme tiedä sitä, ehkä minä en ainakaan paljon mitään, mutta luotetaan siihen, me tiedämme, että aika on erikoinen, mutta ei anneta vielä ikään kuin se olisi nyt jo tänään se päivä. Mutta tiedämme, niin kuin Tessalonikaskirje siellä kirjoittaa, että kyllähän laittomuuden salaisuus jo vaikuttaa. Mutta ei se tämä koronapassi vielä meitä ole mikään sellainen juttu, että no nyt tämä meni piloille tämä juttu. Se on joskus vaan, että me katsomme niin suppeasti. Koko ajan menneenä vuosinakin, jos käyt muissa maissa ja menet vähänkin kauemmaksi, niin on jatkuvasti ollut epidemioita, mutta ei ehkä maailmanlaajuisia. Ja siellä on erilaisia eristystoimenpiteitä, joilla joudutaan tekemään päätöksiä. Tämä ehkä nyt on maailmanlaajuinen siinä mielessä erikoinen, että me joudumme katsomaan, miten tämä voitetaan. Mutta tämä vielä voitetaan.
Sen jälkeen tulee jotain muuta, mutta me emme odota niitä, vaan me odotamme Kristusta. Ja sillä me tiedämme, että oli kansa, joka näki Kristuksen tulemisen maan päälle ihmisenä, ja on kansa, joka näkee sen, että hän ottaa omansa luokseen. Ja ei mennä nyt näihin eskatologisiin järjestelmiin, minäkään en ole niistä viisas puhumaan, mutta sen minä tiedän, että kyllä suuria asioita tulee tapahtumaan, ja olen sata varma myöskin siitä uskossani, ja eikä mielipiteessäni, vaan Raamatun pohjalta, että hän tulee myöskin takaisin maan päälle. Ja sen saavat kansat nähdä. Hän tulee Öljymäelle, hän laskeutuu sinne. Ja hän tulee näyttää, että mikään antikristillinen hallinto, mikään mitä on yritetty tuhota ja poistaa hänet hänen valtansa nimensä, että se tuotaisiin nämä ratkaisut jollain aivan muulla tavalla koko maailman rauhaan ja Lähi-idän rauhaan, niin hän tulee ja laskeutuu ja julistaa olevansa kuningasten kuningas. Ja hän tulee Jerusalemiin ja se on oleva sen rauhan valtakunnan, sen tuhatvuotisen jakson pääkaupunki. Näin minä uskon ja ajattelen, ja suuret tapahtumat on meidän edessämme. Mutta nyt meillä on vielä odotuksen hetkeä ja odotuksen aikaa. Luukas 12 ja 36. Luukas 12 ja 36. Olkaa niiden ihmisten kaltaisia, jotka odottavat Herraansa, milloin hän palaa häistä, jotta he heti avaisivat hänelle oven, kun hän tulee ja kolkuttaa. Autuaita ovat ne palvelijat, jotka heidän herransa tullessaan tapaa valvomasta. Totisesti minä sanon teille, hän vyöttäytyy, asettaa heidät aterioimaan ja menee palvelemaan heitä. Autuaita ovat ne palvelijat, jotka hän tapaa näin tekemästä, tulipä hän sitten toisella tai kolmannella yövartiolla. Ymmärrättehän te senkin, niin kuin tässä vertaus tulee. Jos varas tietäisi, tai jos talon isäntä tietäisi, millä hetkellä varas tulee, eihän hän sallisi talonsa murtauduttavan. Jotain asioita tapahtuu odotetusti. Me ymmärrämme odottaa, jotain asioita tapahtuu kuitenkin yhtäkkisesti. Se, että hän tulee omilleensa, se, että hän ilmestyy sulle uudestaan, tämä on aika erityistä. Jokaisen uskovan sydämessä Kristus asuu Pyhän Hengen kautta, me olemme hänen omaisuuttansa. Ja samanaikaisesti, kun Jumalan valtakunta on nyt ja tässä hetkessä, niin samanaikaisesti Jumalan valtakunta on tulossa. Tämä todellisuus on koko ajan. Samanaikaisesti, kun me tiedämme, että Pyhä Henki on sinetönyt meistä ja me emme ole voineet edes uskoon tulla muuta kuin uskon ja pyhän, uskon sanan kautta ja Pyhän Hengen uudesti synnyttävän voiman kautta, niin samalla kun Pyhä Henki on meissä, me odotamme myöskin, että Pyhä Henki täyttää meitä. Ja tämä todellisuus, siihen löytyy monenlaisia hienoja teologisia selityksiä, saarnoja, ja sitten loppujen lopuksi taas et saa tyhjennettävästi sitä selitettyä. Mutta sydän ja ihminen ymmärtää sen, kun me odotamme, sitten kun me saamme taas sen lupauksen täyttyyksi, me saamme uuden voiman. Me saamme jälleen kokea Pyhän Hengen täyteyttä. Ja haluan rohkaista sinua tänä päivänä. Ole sinä myös niin kuin nuo palvelijat, joista tuo opetus oli tuossa Luukas 12, että me valmistaudumme, me odotamme. Meitä ei yllätä mitkään päivät, vaikka me tiedä tasan tarkalleen, mitä tulee tapahtumaan, mutta ne ei yllätä meitä. Ne ei tule meille vahingossa. Vaan me, jotka odotamme Herraa, niin hän pitää meistä huolen. Hän tuntee omansa. Kun oli helluntaihetket, mennään hyppien eri tapahtumia tässä, mennään joulusta helluntaihin, koska meillä Kolkatan kautta päästään taivaallisiin aina samassa hetkessä. Kun Pyhän Hengen vuodatus tuli, ja kun ihmiset ympärillä katsoivat ja sanoivat, että mitä siellä tapahtuu, mitä tämä on, me kuulemme heidän puhuvan meidän kielillään, me ymmärrettävillä kielillä, että mitä tämä niin kuin oikein on, että eihän nämä osaa meidän kieltämme, että mitä, ovatko he humalassa, mitä sekaannusta tämä nyt oikein on. Miksi Pyhä Henki ei täyttänyt niitä ihmisiä, jotka olivat siinä ympärillä?
Miksi heissä ei tapahtunut jotain sisäisesti jotain sellaista, jotain uutta tai muuta kuin vaan hämmennys täytti heidät? He olivat hämmentyneitä, he olivat, arvioivat vaan sitä aikaa, että mitä tässä oikein tapahtuu. Mutta ne, jotka olivat odottaneet Jeesuksen lupausta, ne, jotka olivat odottaneet, ne, jotka olivat valmiina, ne, joita tuo hetki toisaalta yllätti, mutta toisaalta he myöskin tiesivät. Nämä on ollut aikajaksoja ja tämän pelastushistorian isoja, merkittäviä tapahtuma-ajanjaksoja, niin myöskin Pyhän Hengen vuorotus on yksi niistä päivistä, jotka oli suuria koko tässä maailman historiassa. Ja siitä, ja Pyhä Henki on edelleen maan päällä. Niin kansa tiesi odottaa, uskovat tiesi odottaa, koska Jeesus kylvi ja julisti lupauksen, odottakaa, minä lähetän toisen puolustajan. Tuona odotuksen väliaikana, myös kun Jeesus kuoli ja ylösnousi, hän ilmestyi ylösnousemuksen jälkeen monille, niin kyllä siellä tapahtui, kyllä siellä tuli lankeemuksia, kyllä siellä tuli kompastumisia, kyllä siellä tuli ristiriitoja, vaikka se ei ollut hirveän pitkä odotusaika. Ei se täydellistä ollut, mutta silti tuo joukko odotti, vaikka ei tarkkaan tiedä, miten se tapahtuu. Eihän he ymmärtäneet, he ajattelivat, että pettymys tuli, kun Jeesus kuoli ristillä. He tiesivät, että on odotettavissa jotakin myöskin, mikä järisyttää heidän uskoa ja odotusta. Ja silti se oli toisaalta heille yllätys, että tulikin mestaus ja tulikin ristiin naulitseminen, kunnes taas kirjoitukset avasi. Toisaalta yllätyksiä, mutta toisaalta odotettiin. Ja sitä, mitenkä Pyhän Hengen vuorotus tapahtuu. Heillä oli sanaa siitä, heillä oli ymmärrystä. Toisaalta yllätys, mutta toisaalta vastaus odotukseen. Pyhän Hengen vuorotus kai he omillensa ei tullut niin kuin sillä tavalla, että he eivät olisi tietäneet mitään. He odottivat. Ja Pyhä Henki tuli niiden ylle, jotka odotti. Eikö aika ihmeellistä, että Pyhä Henki tunsi omansa? Pyhä Henki tunsi Kristuksen seuraajat ja muut alkoi hämmentää, että mitä, onko nämä humalassa, mitä nämä on, oikein mitä näissä on tapahtunut. Tänäkin päivänä me ollaan hyviä arvioimaan toisemme uskontilaa ja ajatella, että onkohan vai eikö ole. Ja kun ei se ole vielä kirjojensakaan laittanut tähän seurakuntaan ja niin, mitenköhän se nyt sitten on. No joo, me ollaan ihmisiä ja vajavaisia siinä. Jumala vieläkin näkee sydämeen. Sinun läheisten kohdalla, jopa niiden, jotka on siirtynyt ajanrajan toisen puolelle, niin Jumalan kiitos pelastus tulee valtaistumelta, Karitsan valtaistumelta. Ja jos siellä sydämessä on ollut odotusta, että armahda minua Herra, niin kiitos Jeesuksen, armahdus on myös sinne sydämeen mennyt. Pyhä Henki tunsi helluntaina omansa ja tuntee vielä tänäkin päivänä. Odottavat sydämet. Tämä odotuksen aika. Me emme odota nyt pelkästään vaan, että jaha, mitenkä tämä koko lopun ajan tapahtumasarja, että missä järjestyksenä tulee tapahtumaan. Sanohan Jeesus tosin aikalaisillensa, että te osaatte kyllä arvioida, kun katsotte eri ilmansuuntia, että milloin tulee sade ja milloin tulee helle, mutta ette osaa aikaa ne arvioida. Kyllähän meille kehotti ja antoi tällaista viisautta, että arvioikaa aikaanne. Mutta hän ei käskenyt meitä, että odottakaa antikristusta tai odottakaa ja näitä ja julistakaa vaan sitä, vaan me julistamme Kristusta ristiinnaulittuna ylösnousena. Se on meidän sanomamme, se on meidän evankeliumimme, sillä ei mikään muu vapauta, ei mikään muu tuu toivoa ja iloa. Ja jos tuntuu siltä, että tämäkään sanoma ei ole sinua viime aikoina koskettanut, niin se ei tarkoita sitä, että evankeliumi olisi menettänyt voimansa. Vielä sisältyy lupaus, ne jotka Herraa odottavat, he saavat uuden voiman kunnia Jumalalle. Avoimeen sydämeen, tarpeeseen, odotukseen tulee kunnian Herra. Hän tulee jo tänä päivänä ja eräänä päivänä hän tulee kunnian kuninkaana niin, että nämä silmät saavat nähdä. Nämä silmät saavat nähdä, kokea, pyhät laskeutuvat hänen kanssansa. Ja tulee toisenlainen ajanjakso. Kyllähän tämä koko maanpiiri jo huokaa, niin kuin roomalaiskirja, en muista tarkkaan sitä lukua, mutta sanotaan jo luomakunnasta. Ja koko luomakunta huokaa. Luonto alkaa huokailleen tuskissansa ja odottaa vapautuksensa hetkeä Jumalan lasten ilmestymistä. Milloin pääsee luomakunta orjuudesta? Ei vain ihmiset,
vaan luomakunta jo oireilee. Milloin saako kokea uudistuksen hetkeä? Ja se tulee. Ja jopa, että luomakunta kokee sen, mitä on Jumalan voima. Mutta ennen kaikkea hänen pyhänsä, hänen omaansa, hänen lapsensa, niin saa kokea tuon ihmeellisen hetken. Mutta jo tänään. Tiedätkö, on helpompi, kun ajattelen tätä aikaa ja hetkeä, on helpompi ajatella omassakin elämässä, että viikon päästä, kuukauden päästä tai vuoden päästä jotain suurta edessä tai pyhänkin täyttää minua, mutta uskon kautta vastaanottaa. Ja ihan se ei ole mitään semmoista uskottelua, vaan se on uskoa, että mä en ajattelekaan kuukauden päähän sitä, vaan minä olen tänään täynnä pyhää henkeä. Minä tänään täytyn hänen pyhästä hengestä, hänen sanastansa. Minä tänään uskon syntini anteeksi hänen verensä kautta. Minä tänään Kristuksen veri, tänään Kristuksen uhrin osallisuus on läsnä, on muistuttamassa myös tämän pöydän kautta meitä. Ja siitä tulee meidän otollisuutemme. Tänään voimme olla täynnä pyhää henkeä. Tänään Jumalan henki tunnistaa sinut ja tuntee sinut. Täällä on paljon tuttuja kasvoja, joita on täällä Korsossa tavannut ja myöskin Espanjan puolella. Ja voi olla, että on täällä sen maininnut, kun Espanjaan joskus menin, ensin oli harjoittelujakso ja sitten oli seurakuntatyöntekijänä siellä pari vuotta siellä turistikirkolla. Niin siinä alkuvaiheessa oli yksi sellainen tilaisuus ja mä olin ollut tosi semmoinen epätietoinen, että no mitä tässä nyt, oletko Jumala sinä tässä mukana ja monia semmoisia kysymyksiä ja tällaisia. Niin oli eräs semmoinen rukoustilaisuus siellä Fuengirolan siellä majakan siellä alakerrassa, ei siellä rantakirkolla, vaan siellä on semmoinen toinen, missä arkiviikon tilaisuudet siellä nimellä majakka, se toimitila. Niin siellä oli tämmöinen tilaisuus, jossa oli väkeä ihan reippaasti paikalla. Ja minä mielestäni kattelin ympärille ja tunsin kaikki, suurin piirtein ehkä nimellä, mutta että joo, nämä on tällaisia, että nämä käytä seurakunnan tilaisuuksissa ja uskovia ihmisiä. Ja sitten eräs veli sieltä sitten siellä edessä nousee ja saa sanoman, että täällä on tänään kaksi henkilöä, jotka on nyt siinä tilanteessa, että Jumala haluaa tänään kutsuu teitä ja teidän tänään niin kuin on se ratkaisun paikka ja Jumala kutsuu teitä antaa elämänsä hänelle. Ja mä katsoin ympärille, että nyt menee kyllä sanoma huti, että joko sitten, tämä on tällaista arviointia, että onko sitten, että eikö kaikki olekaan näissä uskossa. Ja minä katselin vielä vähän siihen taimassa. Ei täällä kyllä mielestäni ole ketään. Sitten kokous menee eteenpäin. Ja jossain kohtaa uudestaan tämä sama veli nousee, että täällä ei ole yksi, vaan täällä on kaksi. Niitä, jotka tänään on sillä vaikka, että Jeesus tahtoo teitä armahtaa, mitenkä ne sanamuodot olikaan. Mutta tarkoitus kuitenkin, että tänään on se päivä, tänään on se hetki. Ja minä ajattelin, että voi että. Että kyllä se menee nyt hienosti ohi ja näin, ja toivottavasti veli tämän jälkeen jälleen jaksaa, kun ei se aina se kokemus menekään niin, että onkaan Jumalan puhetta ollut. Minä sisimmässä hiljaa näin ajattelin asiaa. Ja kun se tilaisuus menikin, oli niin kuin lopussa, niin siellä tulee yksi henkilö. Mä olet hetkinen, minä en nähnyt tuota, että tuliko toi tuolta yläkerrasta vai minkä pylvään takaa. Tulee eteen ja sanoo, että Se sana, minkä tämä veli sanoi siellä, eli tiedon sana, niin kuin me kutsumme näitä armolahjoja, niin se oli hänelle sellainen vahvistus, että hän tänään haluaa pyytää oikein synteensä anteeksi ja antaa elämänsä Jeesukselle. Ja minä ajattelin, että no, ainahan siinä niin, kuin niin sanottu astianmakua, että oli hyvä, että se yksi löytyi sieltä, että Jumala näki ja tunsi, että yksi tuli, sitten tulee toinen. Ja mä ajattelin, että no nyt tämä oli jo ihmeellistä ja minä en näitä kahta kyllä huomioinut. Joko ne oli yläkerras kaiuttimen päässä tai jonkun pylvään takana, niin kuin nyt tälläkin hetkellä oot sitten netin äärellä tai vaikka et olisikaan nyt tässä nyt, niin olen nyt täydellä ilolla ja täydellä sydämellä vaan mukana, että vaikka seinät on meillä voi olla rajana ja jotain muutakin matkaa tässä rajana, niin Jumala tuntee henkilöt ja ihmiset, miehet ja naiset. Ja hän sieltä sanomansa kautta
toi tämän sanomaan, että täällä siellä salissa oli kaksi niitä, jotka oli etsivällä mielellä ja paikalla ja saivat antaa elämänsä Jeesukselle. Se toi sellaisen varmuuden. Tämä oli mun ensimmäinen paikka, missä mä seurakuntatyöntekijänä olin. Ja se tuli semmoisen vahvan, valtavan varmuuden siitä, että Kristus on täällä. Kristus tuntee ja meidän on vaan odottaminen, mitä sinä tulet tekemään. Me haluamme olla palvelijoita. Me haluamme olla niin kuin hän lähettää meitä. Ei sellaisia, että no ei meidän tarvitse mitään tehdä, että Kristus tekee kaiken meidän puolesta. Ei, hän lähetti meidät. Mutta hän on meidän kanssamme Pyhän Henkensä kautta. Ja hän tuntee. Ja tässäkin ajattelin, että no ne olisi voinut sanoa, että eikö tämä uskon asia ole vähän henkilökohtainen asia, että miten sitä toisten kautta ilmoitellaan. Mutta ei tämä nyt aina olekaan niin henkilökohtainen asia, että se kuuluu vähän Jumalan palvelijoillekin välillä, että Jumala käyttää, että hei, sinun päiväsi ja aikasi on tänään, että antaa elämäsi Jeesukselle. Ja sinua Jumala tahtoo uudistaa, sinua Kristus tahtoo kehottaa parannukseen tai sinua tahtoo parantaa. Näin hän puhuu Pyhän Henkensä kautta. Pääasia, kun motiivina on rakkaus ja välittäminen, vaikka se olisi joskus kehoitusta ja nuhteluakin, niin silloin se on Jumalan hengen yhdistävää ja rakentavaa voimaa. Tämän halusin kertoa vaan tähän, että muistakaa ja me muistamme, Kristus tuntee omansa. Kristus tuntee tänään sun odotuksesi, tietää mitä sinä kaipaat ja voi olla, että sinulla on niin sellaiset olosuhteet tällä hetkellä, että se ei niin kuin kykene tai jaksa ajatella jotain, mitä on tulevaisuudessa, vaan sä odotat juuri tämän hetkeseen siihen käynnissä olevaan asiaan. Sinulla on odotus siihen, mitä Jumala tekee siinä. Ja tiedätkö, kun sinä edelleen odotat, kun sinä olet Jumala edessä, sinä et anna lähteä tämän kärsimättömyyden seurauksena jotain sinun mielesi niin ja sydämen harhautua. Ajoittain voi epäusko ajatuksia tulla. Ajoittain voi tulla sellaista, että ei jaksa, mutta hän tulee ja vahvistaa sinua. Ja vieläkin, ja joka Herra odottaa, niin saa kokea uuden voiman. Mä en uskalla sinulle luvata sanoa sitä ja tätä, että nyt sinä paranet ja nyt sinulle tapahtuu tänään se ja se. Sekin voi olla tänään jo totta, mutta usko tai älä, minä tiedän, että Pyhä Henki niissä astioissa ja niissä sydämissä, jotka tänäänkin on odottavalla paikalla, joilla on tarvetta, niin hän alkaa prosessoimaan jotakin. Hän alkaa tekemään jotakin, sillä hän elää. Hän elää meissä ja tekee työtänsä meissä. Ja samalla kun hän tänään sua uudestaan koskettaa, niin samalla sinä saat voimaa jälleen odottaa. Olla se palvelija, joka valmistautuu, kun hän tulee, niin me olemme todella valmiina, vaikka se olisi yllättävääkin. Eikö ollut, kun Jeesus oli ylös noussut, niin oli aika erikoinen, kun ajattelemme, että eihän Kristus tee kenellekään väkivaltaa. Eihän Pyhän Hengen kautta tänäkään päivänä tee väkivaltaa kenellekään. Ja kuvauksetkin on, että kun hän tulee, niin tuossa Luukkaan 12kin, siinä evankeliumissa, niin joo, voi jollekin se olla yllätys, mutta silti se oli sitä, että kun hän tulee, hän on ovella, hän kolkuttaa ja me avaamme hänelle oven. Ja sitten kuvataan myöskin Johanneksen siellä ilmestyskirjassa, on Laodikean seurakunnan kohdalla, että joka kuulee hänen äänensä, kun hän kolkuttaa, niin avaa sitten sydämensä oven. No me, jotka olemme jo avanneet sydämemme. Me, jotka olemme avanneet jo elämämme, kotimme, niin Kristus voi yllättää sinut tulevina päivinä. Mitä hän teki ylösnousemuksen jälkeen? Opetuslapset oli lukittujen ovien takana, hämmentyneenä. Odottivat, mutta olivat hämmentyneenä. Naiset olivat tuoneet sieltä haudalta terveisiä ja kertoneet, että me näimme, me kuulimme, meille sanottiin. Siellä oli enkelinäkyä ja hauta on tyhjä, ei hän ole täällä, hän on noussut ylös. Jotain se sai aikaan siellä, että mitä on tapahtumassa, oli jotain odotusta. Sitten sanotaan, että yhtäkkiä Jeesus oli siellä lukittujen ovien sisäpuolella heidän keskellänsä. Silloin hän ei kolkuttanut. Silloin hän sanoi, että saako tulla, vaan hän yhtäkkiä. Voi olla, että jotkut olosuhteet ajaa meitäkin. Ajaa uskoviakin tietynlaiseen olotilaan ja tietynlaisiin olosuhteisiin,
Ja me nyt ajattelemme, että mitenkä Kristus voisi tämän kaiken keskellä ilmestyä. Olisiko hän tuolla vai olisiko hän täällä? Niin mä haluaisin sanoa, että Jumalan seurakunta, hän tulee ja ilmestyy meidän keskellämme. Ei tarvitse olla se, että sinä tiedät kaiken tästä teologiasta. Meidän tulee vahvistua sanassa, meidän tulee ymmärtää sanaa, koska se on meidän elämän leipämme, mikä pyhän kautta meille on murrettua. Mutta vaikka et ymmärtäisi nyt kaikkea ja saanut kaikkea käsitystä, mitä nyt on tapahtumassa, eikä ymmärrä, että pitäisikö olla tätä mieltä tai tuota mieltä, niin ydin asia meidän sydämissämme on se, että me odotamme Kristusta ja hän tulee ilmestymään yhtäkkisesti ja yllättäen monilla eri tapaa seurakuntansa keskelle tulevina aikoina. Vaikka tulisi kuinka moni sanomaan minulle tuossa mielessä ja minun mielestäni vähän käyttää väärin tuota Luukkaan 18. luvun kohtaa, missä sanotaan, että kun Jumalan poika tulee maan päälle, ihmisen poika tulee maan päälle, niin löytäneekö hän uskoa maan päältä? Jotkut siinä vaivuu oikein niin semmoisen epätoivoa ja saattaa muitakin, että niin vaikeaksi tämä menee, niin ahtaaksi tämä menee ja nyt jo jaetaan joukkoja ja ollaan sitä ja tätä, että kyllä tämä menee huonoon suuntaan. Pimeneehän tämä maailma ja tapahtuuhan täällä paljon asioita, mutta älkää nyt hyvät uskovat sisaret ja veljet ajatelko, että Jumalan voima olisi jotain tai ristin työ jotain niin onnetonta. Jotain niin häviävää voimaa ja jotain niin sellaista sanomaa, joka on menettänyt voimansa jossain vaiheessa. Että tekin ajattelisi, että todella eikö täällä maan päällä ole uskoa. Se voidaan myös kääntää, että eikö täällä ole uskollisuutta. Kyllä täältä vielä löytyy, vaikkakin lopun ajan ihmisistä sanotaan tämä maailma, että laittomuus lisääntyy, niin siellä on kylmenee useampien rakkaus ja tulee lihallisuutta ja tulee kaikkea tätä. Ja myöskin se on ihan uskovien keskellä. En mä sitä voi kieltää. Sitä tapahtuu ja välinpitämättömyyttä. Ja totta kai se on varmasti näin, että se on sitten, miten tuo myös tulkitaan tuo tuleminen, No jälleen ei mennä nyt niihin asioihin, olisi vähän isoja kokonaisuuksia, että kun hän tempaa meidät hääjuhliin ja sinne uskovina Kristuksen odottajina saamme mennä siihen juhliin, että ja sitten tulee myös sitten vielä hänen tulemuksensa hetki niihin vaikeiden vihan päivien, niihin sitten loppuhetkiin, kun hän tulee, että onko se hetki, että löytäneekö hän silloin uskoa maan päältä, kun on ollut todella vaikeat, ei vaan nyt tätä, että pikkusen puristaa ja niin edespäin. No niitä voidaan tulkita ja ajatella, että missä kohtaa ja mitä tuo tuleminen tarkoittaa siinä, mutta joka tapauksessa niin en ajattele niin, että Jumalan seurakunnissa oli ne pieniä tai suuria, niin eikö täällä olisi joukkoa, joka odottaisi ja uskoisi häneen. Minä näen tässä silmiini edessä tänäänkin ihmisiä, sisaria ja veliä, jotka odotatte Kristusta, jotka uskotte häneen. Siellä netin äärellä on ihmisiä vaikeissa olosuhteissa, tilanteissa, vaikka on puristanut, niin sä oot silti päättänyt uskoa ja luottaa. Sä oot silti päättänyt, vaikka tuntuu, että ei tullut rukousvastauksia, rukoillut läheisesikin puolesta, eikä tapahtunut sitä, silti sä edelleen kätesi ristit. Kristus löytää sinussa uskoa. Kristus löytää sinussa odotusta. Sinä oot niin kuin adventin ihminen, sinä oot odottaja. Ja sinä saat myöskin kokea, että hän vastaa sinulle. Sinä et ole sitä joukkoa, joka olisi niin kuin Aaronille sanoi, kärsimättömyys, kun tuli kansan keskelle. Siellä toinen Mooses, olikohan se 32. luku. Mooses meni vuorelle rukoilemaan ja Jumalan kehoituksessa ja kansa kävi kärsimättömäksi. Sitten sanovat Aaronille, että tee meille jumalia. Tee nyt jotakin tähän, että me ollaan nyt täällä ja jokuhan meidän edellä pitää mennä. Tähän ihmisellä nyt joku korkeampi voima olla ja kyllä mäkin kun olen käynyt ja tavannut eri maissa eri ihmisiä, niin jos ei nyt Kristukseen, niin aina joku uskomus tai joku enkeli tai joku kivipatsas tai
mikä tahansa halutaan aina rakentaa. Ja vaikka ei patsaita, niin jostakin se tulee aina se, joka ohjaa ja käy edellä, että joku korkeampi ihmiselle. Aika usein on näin. Ja niin tämäkin kansa oli tottunut, vaikka ne oli Egyptissä. Oli aika, että Israelin Jumala, he ei tietoisesti palvelleet häntä. Ei ollut tietoisesti odotusta, mutta sitten Jumalan mies, joka sai tulen keskeltä kutsun. Riisu kengät jalastasi, paikka, jossa seisot, on pyhä maa. Mene ja vapauta kansasi Egyptin orjuudesta. Tässä oli se ydinkutsu sanoma. Ja tuo Jumalan mies, joka tulen keskeltä sai Jumalan kutsun, menee ja toimittaa monien vaikeuksien läpi tuon tehtävänsä. Kansa alkaa seuraamaan. Mutta sitten tuli hetki. Ei tapahtunut isoja asioita, ei tapahtunut Jumalan ihmeitä. Ei ollutkaan niitä, että missä nyt on se ihminen apua, piti odottaa ja vielä odottaa, tuleeko se sieltä vuorelta alas. Siinä vaiheessa odotuksessa on myöskin vaaransa. Odotuksessa on myöskin kompastuskivensä, jos emme saa omalla ajallamme saamme niitä vastauksia. Omalla ajallamme ei tapahdukaan niin kuin me olemme uskoneet tai ajatelleet, niin on myöskin vaara harhautua. On vaara harhautua, että annetaan olla. Ja mistä me ne sitten rakennemmekään ne kultaiset patsaamme tai ne jumalamme. Aaronille se ehkä ei ollut oikein muuta, että no, se Egyptissä jonkinlaiset jumalakuvat näki. Sieltä Egyptistähän se sen kuvan otti. Rakennetaan, tuokaa jokainen oma osuutenne tähän, rakennetaan meille kultainen patsas. Olkoon hän se jumala. Otetaan sieltä maailmasta jokin kuva, mikä voisi jollakin lailla sitten pyörittää tätä hommaa, että päästään eteenpäin. On vielä kärsivällinen. Älä tyydy, että jokin vaan vie tätä hommaa eteenpäin. Minä uskon jopa siihen, että on tämä nyt mitä tahansa nämä koronavaiheet ja mitä tahansa nyt tässä tulee, näitä rajoituksia ja näin, niin ei anneta niiden harhauttaa meitä, mitä tässä tapahtuu. Me voitetaan tämä vielä Kristuksen nimessä, mutta tämä on sen sallitun ajan tämä vaihe. Niin me ollaan kärsivällisiä, odotetaan, ei tehdä vääriä tulkintoja. Ei olla lihallisia toisiamme kohtaan, vaan rakennetaan hengessä Jumalan seurakuntaa ja odotetaan, niin Jumala ilmestyy. Ja tulee hänen tekojensa aika jälleen. Hän tulee ja näyttää kansalleen. Ja se, jos ollaan harhauduttu, tuo kansa sai anteeksi sen. He palautuivat, Jumala Mooseksen kautta jälleen palautti tuon kansan, joka ei jaksanut odottaa. He saivat jälleen iloita siitä, että Jumala on kansansa keskellä. Mooses tuli sanoman kanssa, Jumalan kunnian kanssa, tuli tuohon hetkeen. Ollaan tässä päättelemään kohta, olemme tuossa myös tuossa ehtoollispöydän äärellä. Jumala tahtoo sua tänään siunata. Jumala tahtoo sulla antaa voimaa tänään odottaa sun henkilökohtaisissa asioissa, sun lähipiirin tilanteissa. Ja sä tuut kokemaan niissä odotuksissa, että Jumala on uskollinen. Sä tuut kokemaan ja näkemään myös sen, että sen suuremman linjan lupauksissa Jumalan kansa, joka on odottavaa kansaa, joka on matkalla, tulee näkemään, että Jumalan sana täyttyy ja Kristus tulee eränä päivänä takaisin. On se sitten miten tahansa, mutta voin sanoa, että kerran taivas repeää, joko näkyvästi tai kuvannollisesti, mutta taivas repeää ja ihmisen poika, Jumalan poika tulee alas ja kansa saa nähdä. Tämä oli totta. Kannatti odottaa ja uskon, että olemme sitä sukupolvea, joka näkee näitä tämän mahtavan ajan tapahtumia. Mutta nyt älkää antako vielä tämän ajan säikäyttää teitä. Älkää antako tämän ajan vielä pelottaa teitä. Totta kai terve järki ja kaikki terve hengellistä tulee olla, mutta sydämissämme Jumalan henki, antakoon teille voimaa odottaa. Hän tulee ja ilmestyy seurakuntiensa ja seurakuntansa keskelle. Rakas Jeesus, kiitos siitä, että siunaat tätä joukkoa, siunaat tätä kansaa. Herra, me haluamme olla sitä joukkoa, joka pitää niin sanotusti vaatteensa puhtaana. Omin teoin emme voi, Herra, sitä tehdä, vaan me tarvitsemme sitä sanomaa, jonka sinä olet antanut sanassasi.
sinä kuolit meidän tähtemme, että meillä sinussa elämä olisi. Sinun veresi kautta on syntien anteeksi antamus. Sinä, joka kuuntelet tätä jälkeenpäin tai tässä nyt tänään, minä julistan sinulle sinun kärsivällisyytesi, siis se vahvistetaan. Sinä saat edelleen voimaa. Ja Jumala ilmestyköön pyhän henkensä kautta niissä asioissa, joissa odotat hänen ilmestymistä. Kiitos Jeesus, että sinä palautat harhautuneen sydämen ja mielen. Ja sinä oikaiset askeleet Jeesuksen nimessä oikealle polulle. Saat tulla takaisin. Saat tulla takaisin tielle, joka on Kristuksen seuraamista. Ja hänen rakkautensa, armonsa saa tällä hetkellä koskettaa sinua. Kunnia Jumalalle. Halleluja. Jeesus, sinä annat mahdollisuuden meille. Sinä löydät uskoa meissä. Sinä löydät odotusta meissä ja tuo odotus aktivoi ja saa aikaan sen, että sinä tulet sen odotuksen keskelle ja sinun tekosi tulee. Hallelujaa, sinun tekosi tulee. Sinä tulesi keskeltä, kutsut vieläkin Jumalan miehiä ja naisia. Sinä tulesi keskeltä yhä edelleen, kutsut Herra niitä, jotka johdattaa oikeaan suuntaan. Saa voiman, saa voitelun ja virtaa sitä vaikutusta, jonka kautta Kristuksen nimi tulee kunniaan. Tulen Jumala, me kiitämme, että sinä Kristuksen kautta olet meidän elämässämme. Hallelujaa. Ja siunaamaan meidän loppuhetkeä ja tilaisuutta tämän pöydän ääreen.